No niin, terve! Tänään otetaan käsittelyyn yksi juttu, joka on monelle tuttu päänvaiva. Ajokortin lääkärin todistus. Mutta hei, unohdetaan ne perinteiset jonotukset, koska nyt pureudutaan siihen, miten tämän homman voi hoitaa nykyaikaisesti ja superhelposti ihan netin kautta. Eli tarvitko lääkärin todistuksen ajokorttia varten, mutta ei yhtään huvittaisi lähteä lääkäriasemalle istuskelemaan. Jos tämä kuulostaa tutulta, niin kuuntele tarkkaan. Me ollaan nimittäin just tämän asian ytimessä. Tässä on meidän agenda tälle päivälle. Eli käydään läpi, mikä tämä ajokorttitodistus ylipäätään on, miten tämä netissä toimiva systeemi pelittää, kenelle se sopii, mitä lysti maksaa ja mikä tärkeintä, onko tämä kaikki ihan virallista ja laillista. Mennään asiaan. Okei, aloitetaan ihan perusjutuista. Mikä tämä ajokorttitodistus siis oikein on ja miksi sellainen ylipäätään tarvitaan? Joo, eli tämä ei ole mikään pelkkä kumileimasin homma. Ihan oikeasti lääkäri tekee kokonaisvaltaisen arvion siitä, onko sun terveydentila sellainen, että voit ajaa turvallisesti. Kaiken taustalla on siis ihan puhtaasti liikenneturvallisuus sekä sun että muiden. No missä tilanteessa sä sitten tarvitset tällaisen todistuksen? No aika tyypillisiä tilanteita on tietysti se eka ajokortti, sitten kun korttia pitää uusia tietyn iän jälkeen, tai jos sulla on joku sairaus tai lääkitys, joka saattaa vaikuttaa ajokykyyn, ja totta kai, jos olet hakemassa ammattilaiskorttia, eli esimerkiksi bussi- tai rekkakuskiksi. Okei, nyt päästään itse asiaan eli siihen moderniin ratkaisuun. Miten ihmeessä tämän todistuksen voi saada ihan kotoa käsin, ilman että tarvii lähteä yhtään mihinkään? Tämä on oikeasti aika iso juttu. Palvelu toimii nimittäin ihan koko Suomessa. Ihan sama asutko sä Uudellamaalla vai Lapissa, sillä ei ole mitään väliä. Etäisyys ei ole enää este, koska mitään fyysistä käyntiä klinikalla ei tarvita. Ja sitten se hinta. Tämä on monelle varmasti se kiinnostavin kohta. Hinta on nimittäin kiinteä 69 €. Ei mitään yllätyksiä, ei mitään piilokuluja. Tiedät tasan tarkkaan mitä maksat. Todella selkeitä. No niin, miten tämä homma sitten käytännössä etenee? Älä huoli, tämä on tehty todella helpoksi. Koko prosessi on pilkottu 3 simppeliin vaiheeseen. Eli se, mikä voi kuulostaa byrokraattiselta ja vaikealta, onkin oikeasti tosi suoraviivasta. Ensinnäkin sun pitää käydä ihan missä tahansa optikolla näöntarkastuksessa nimenomaan ajokorttia varten. Toiseksi varaat netistä lääkärille videoajan just silloin, kun sulle sopii. Ja kolmas ja viimeinen vaihe, lääkäri hoitaa loput eli napputtelee sen todistuksen suoraan sinne virallisen kantajärjestelmään. Ja siinä se, homma valmis. Okei, seuraavaksi tosi tärkeä juttu. Kenelle tämä palvelu sitten oikein sopii? Ja mitä sun pitää ottaa huomioon ja valmistella ennen sitä lääkärin videopuhelua? Eli tämä on sulle, jos oot 18-70-vuotias ja haet tai uusit ihan perus ajokorttiluokkia, auto, mopo, moottoripyörä ja niin edelleen. Myös taksilupaa varten tämä toimii. Mutta on myös tilanteita, jolloin tämä ei sovi. Esimerkiksi jos olet poliisin päihdeseurannassa tai jos sulla on joku tosi vakava sairaus, joka vaikuttaa ajokykyyn. Ja tietysti se optikon tarkastus on pakollinen, ilman sitä ei onnistu. Ja sitten pieni muistilista sitä videovastaanottoa varten. Varmista, että sulla on valmiina 3 asiaa. Ensinnäkin voimassa oleva kuvallinen henkkari, eli passi tai henkilökortti. Toiseksi se optikon lausunto, ja muista, sen pitää olla alle 6 kuukautta vanha. Ja kolmanneksi lista kaikista lääkkeistä, joita käytät säännöllisesti. Näillä eväillä hamma sujuu tosi jouhevasti. Mennään sitten vielä muutamaan yleiseen kysymykseen, jotka saattaa mietityttää. Puhutaan vähän eri todistustyypeistä ja katsotaan sitä hintaa vielä vähän tarkemmin verrattuna perinteisiin lääkäriasemiin. Tässä näkyy hyvin, että on olemassa vähän erilaisia todistuksia. Se ihan tavallinen perustodistus on se yleisin, eli kun haet tai uusit vaikka henkilöauton tai moottoripyörän korttia. Sitten on olemassa laajennettu todistus, jota tarvitaan joskus iäkkäämmillä tai jos on tarve arvioida tarkemmin vaikka muistia. Ja sitten on ryhmän kakkostodistus, joka on ammattikuskeille, rekoille ja busseille, ja siinä on luonnollisesti tiukemmat vaatimukset. Ja palataan vielä siihen hintaan. Tässä näkee aika karusti sen eron. Tämä verkkopalvelun 69 € on todellakin edullinen, kun sitä vertaa isoihin lääkäriasemiin. Siellä hinta voi helposti pompata johonkin 150 ja jopa yli 200 € väliin. Säästö on siis ihan merkittävä. Yksi tosi tärkeä juttu vielä muistaa. Se lääkärin todistus on voimassa 0,5 vuotta, eli 6 kuukautta, siitä päivästä kun se on myönnetty. Eli hoida ne ajokorttijutut sitten kuntoon sen ajan puitteissa, ettei todistus ehdi vanhentua.
Mutta sitten se ehkä isoin kysymys monelle. Onko tämä nyt ihan oikeasti laillista ja luotettavaa? Voiko tällaiseen nettisin tehtävän juttuun luottaa? Totta kai voi, ja katsotaanpa miksi. Eli on tosi tärkeää tajuta, että tämä ei ole mikään hämärä kiertotie. Ei todellakaan. Koko homma perustuu ihan kiveen hakattuihin säädöksiin, Suomen ajokorttilakiin, EUn ajokorttidirektiiviin ja Traficomin omiin ohjeisiin. Käytössä on myös ihan samat viralliset lomakkeet, eli tämä on 100% laillinen ja viranomaisten hyväksymä tapa hoitaa asia. Ja tämä lause tiivistää oikeastaan koko jutun pointin. Tavoitteena on yksinkertaisesti ottaa monimutkainen ja vähän kankeaa byrokraattinen prosessi ja tehdä sitä helppo, saavutettava ja suoraviivainen, ihan jokaiselle. Ja tästähän herää lopulta isompi ajatus, eikö niin? Kun yhä useampi tällainen rutiiniasia siirtyy nettiin, niin onko tämä kenties se alku lopulle, jossa meidän ei enää tarvitse istuskella turhaan odotushuoneessa? Aika näyttää. Kiitos kun olit mukana.